Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, taas tuo aurinko tuolla vähän hankalassa asennossa. Tuo Pohjanmaalla tapahtunut tämä julma eläinrääkkäys, missä lapset ovat repineet muun muassa siililtä jalat pois ja sitten repineet linnusta joko siivet tai jalat, vahinkoittaneet lintuja. Tämä uutinen on siloteltu ja peitelty tämä tarkoitushakuisesti. Nimittäin nämä, mitkä tätä tekivät, eivät ole kantasuomalaisia, vaan muualta tulleita. En mainitse nyt maata tässä mitenkään, mutta kun ei sitäkään uskalla enää sanoa, ettei vaan lyödä Hitler-leimaa otsaan, kun heti, jos pikkasenkin arvostelee, niin lyödään tuo hakaristi otsaan. Ja sen verran vielä mainitsen, että tätä hakaristiviikkoja on yleitä. Tarjoaa aina joka viikoittain tätä hakaristiannosta noissa erilaisissa ohjelmissa, että se, ja sitä jatkuu aina seuraaviin vaaleihin asti tätä Hitler-jumputusta. Eli kaikki, jotka arvostelee hiukankin maahanmuuttajien tekemisiä, niin ne ovat heti Hitlerin kannattajia ja hakaristin pitäjiä. Media on kerta kaikkiaan, se on niin vihertynyt ja näiden paapojatedeen tätien voimasta, että se on niin värittynyt ja suodattunut, että vääristellään uutisetkin sen takia, että tänne tarvitsisi saada näitä miljoona muualta Suomen ulkopuolelta tätä väkeä tänne. Mutta tämä Pohjanmaan eläinrääkkäys, tämä on erittäin raaka, ja jos sen olisi tehnyt kantasuomalainen, niin kyllä olisi animaalia jo älämölöä nostanut, mutta kun on muun maalaiset kysymyksessä, niin animaalia on täysin hiljaa, eipä muuta.